20 minuuttia oikein rakennettuna on paljon enemmän kuin tunti ilman suunnitelmaa. Olemme rakentaneet harjoituksia vuosien ajan ja aina toistuu sama asia. Harjoituksen laatu ei riipu ajasta, vaan se riippuu siitä, onko jokaisella minuutilla tarkoitus, sillä ilman tarkoitusta tuntikin voi olla hukkaan heitettyä aikaa. Rakenne, jonka olemme todenneet toimivaksi, on tämä. 5 minuuttia aktivointia, 10 minuuttia pääharjoitetta, jossa on yksi selkeä fokus ja 5 minuuttia lopuksi vapaapaa. Pääharjoitteessa on yksi sääntö. Valitse yksi asia. Tänään tukiaskel, huomenna liikkuminen pallon taakse, ylihuomenna matalapallo. Kun fokus on yhdessä asiassa kerrallaan, kehitys on suurempi. Se 5 minuuttia lopussa on tärkeämpi kuin useimmat luulevat. Kun treenaa vapaammin ilman tarkempaa ohjausta, aivot yhdistävät harjoittelun oikeaan tilanteeseen. Se on se hetki, jolloin oppiminen tapahtuu oikeasti, ei vain suljetun harjoitteen aikana. Meidän treeniohjelmat on rakennettu juuri tähän periaatteeseen. Selkeä rakenne, yksi fokus treeni kerralla, kehitys, joka on mitattavissa. Löydät ne linkistä kommenteista. Seuraa meidät TikTokissa, Instas ja YouTubessa. Kommentoi, mitä teet harjoituksissa yleensä.